piti vähän tulla ulkoilemaan tänne nytte ja tulin tämmöiseen saareen tässä, kun on tässä USA:n ja Kanadan välillä ihan keskellä tätä. Tää on intiaanien nykyään reservaatiota, että se oli joskus 1900-luvun alussa tää siirtyi tohon Kanadan puisto semmoiseen juttuun, mut sitten ne tuli kauhea tappelu 80-luvulla, että ne halusi tämän saaren takas ja 97 se sitten ne sai tän takas ja 3,5 miljoonaa vahingonkorvaukset ja tää on 22 ekkeriä, et niinku tän maan mitoissa, et tuolla menee toi silta tonne Amerikan puolelle ja joo, ne sai tämän takas ja hyvin ne on tän hoitanut ja ne on tehnyt tänne sit kaikki saa käyttää tää tämmösiä kävelypyöräteitä täällä joka puolella tätä saarta ja katsotaan vähän mitä täällä on. Tommonen. Ne on ollut kuulemma täällä joskus 1600-luvun alussa samoihin aikoihin kuin ranskalaiset tuli tänne. Et ne on pitänyt tätä tämmöisenä kalastuspaikkana tässä. Et sitten vissiin valkoinen mies tuli ja otti sen niiltä ja nyt ne sai sen sitten takas vuosien tappelun jälkeen. Mut täällä on vapaa pääsy kaikilla tänne. Et ja se on niitten hoidettavana, nyt ne ei tule veronmaksajille mitään laskuja. Täällä on paljon noita, onks noita chipmunkkeja, et mä en tiedä onko Suomessa tommosia. Joku sanoi, että ei oo, mut mihin sä nyt kaveri meet siinä? Sinne se lähti. Niitä on täällä joka puolella. En tiedä onko se sit oravia vai chipmunkkeja, mut jotain semmosia. Minkä ne on tonne rakentanut, tommosen uuden lavan? Se ei ollut viime kerran, kun mä kävin täällä. Ja siellä näkyy, että olisiko toi joku niin kuin aurinkopaneeli tuolet. Ne varmaan noi valot, kun siinä on, ne toimii tuolla aurinko, kun ei tänne sähköjä tuu. Niin ne on tommoset aurinkopaneelit siellä, mistä ne saa sähköä noihin valoilleen. Niillä pitäisi olla paljon noita uusia teitä tehty tänne. Ja tommosia ei kaikkia, mutta mä en oikein tiedä, missä ne on tää. Tässä on tullut joku uusi silta, tästä yli menee tonne. Ennen ei mennyt tolle puolelle mitään, mutta sielläkin on joku saini tuolla. Mennään katsoa mitä siellä lukee. Se on tommonen saini, en mä sitä nyt rupee lukee. Siinä on ranskaa ja englantia ja sitten on intiaanin kieltä, mutta toi ensimmäinen tossa on englantia. En tiedä. Jos joku haluaa pysäyttää tämän video ja koittaa katsoa mitä siinä lukee, niin en tiedä, jos se näkyy tässä. Mä en näe, että tässä on niin kova kirkas aurinko, tulee mua väipasten, mut tommonen. Kyllä siitä jotain selvää saa. Jossain, en tiedä. Tuollakin on tommonen aurinko. No valot toimii tuolla tommosella. Old Chipways vai mitä noi on? Onks ne semmosia tää? Tossa lukee tommoses tolpan pääs, että täällä on ollut intiaania käyttänyt tätä saarta jo yli 2000 vuotta. Kyllä se varmaan siinä tapauksessa niille kuuluu. Et ei ole valkoinen mies ollut täällä vielä. Et niin kuin mä sanoin, että vissiin 1600-luvulla ensimmäiset ranskalaiset tuli. Siinä on noita piiveripatoja. Tonne menee monta alaspäin. Et ne on vissiin jossain edellisessä videossa näkynyt. Et nyt tuulee vähän. Et en tiedä kuinka toi ääni nyt tulee, mut koitetaan tässä, mitä nyt saadaan tehtyä näitä videopätkiä. Ei näy kaloja. Kyllä tässä varmaan jossain on, mutta tuossa näkyy olla aika tuommoista, olisiko mutapohjaa tai mitä toi on. Aika lämmin ilma, mutta pikkusen tosiaan tuulee. Piiverit, ne täällä vaan pistelee puita tuolla tavalla, syövät poikkia. Niitä makaa täällä joka puolella kaatuneet puita, mistä ne pilttaa noita patojaan tonne. Tässä on vaarallinen ylikulkusilta. Kestääköhän tää mun paino vai upotaanko tänne? Kyllä kai se kestää. Ei se kyllä kovin vahvalta vaikuta, mutta kyllä siitä päästään. Täällä menee tämmöstä polkua tänne, kun pitää rämpiä. Et en tiedä mihin se menee. Sielläkin on tommonen lava tuolla kaukana. Sinne vissiin täytyy mennä toista kautta. Mikähän tarkoitus tuolla tommosella on?
Siinä on pullo, onkohan se joku linnun. Se on siihen laitettu tommosella narulla langalla. Et kai sillä on joku syöttöjuttuhan se on. Et siellä näkyy olevan reikä täällä toisessa puolessa pulloa. Siellä on varmaan jotain siemeniä ollut sisällä ja sitten ne sit pistänyt tuohon päälle niitä. Tommonen. Mitähän noi on? Jos joku tietää mitä noi on tai mistä ne on tullut, niin onko ne ollut jotain? Niitä kasvaa täällä. En tiedä yhtään. En ole koskaan edes nähnyt tommosia. Pitäisköhän ottaa oikein koristeeksi tommonen? En tiedä, voi olla myrkyllisiä. Tuo näkyy olevan joku heittänyt kolikoita tonne. Olisiko toi 25 senttinen tossa ja sit siellä on tommosia sentin kolikoita. En mä niitä kyllä rupee sieltä hakemaan. Jos siellä olisi vähän isompia dollarirahoja, niin voisin kyllä mennä tonne rämpimään, mut ei noitten pienien senttien takia. Onhan ne saanut täällä vähän näitä isompiakin puita nurin, et ne siirtyy vähän isompaan puuhun, ettei ne ihan risuja enää, ei kelpaa niille risut. Terve sorsat, pääsette YouTubeen nytte. Ja lokit hiljaa siellä nyt kuvataan YouTubeen sorsavideota. Mä en halua kuulla mitään ääntä nyt. Nyt täällä on vaan noita tavallisia sorsia, ei oo semmosia erikoisia, et joskus niitä näkyy. Hiljaa lokit. Jaha, mikähän sieltä löytyi? Olikohan siellä joku kala? Sukellas vielä kerran tässä, kun oot nyt. Joo, teen nyt vähän noinkin, et pääset YouTubeen nyt. Siinäkin on yksi sorsa täällä toisella puolella. Paha vaan, että nyt on niin kova tuuli, että täällä varmaan toi ääni voi mennä, kun mä en voi sitä nyt tässä testata millään. Et joo. Semmonen sorsa se siinä uiskentelee. Lähdetään poispäin. Mä oon kiertänyt tän melkein koko saaren tässä ympäri. On ollut aika pitkä lenkki. Tuolla menee tossa toi silta, kun menee Amerikan puolelle tässä. Ja tuli mieleen semmonen juttu, että kaikki varmaan tietää niitä Kinder Eggs, semmosia suklaamunia, missä on niitä pieniä leluja siellä sisällä. Ja näin just aamulla tuossa netissä varoituksen, että kun ihmisiä paljon menee tonne Amerikan puolelle täältä, että ei vie niitä sinne nyt kun on pääsiäinen, niin ne on kielletty Amerikassa. Ne takavarikoidaan tossa, jos keneltäkään löytyy niitä, et ne kuulemma voi tukehtua lapset niihin pieniin lelunosiin. Et Kanadassa niitä saa, mutta Amerikassa ne on kielletty. Ja ei ne vaan yksin tuossa terroristeja etsi, että ne kyttää kyllä suklaamuniakin, että pysyy Amerikka niinku turvallisena. Et semmonen pikku juttu, mut tossa se silta tosiaan menee. Nyt siellä ei näytä olevan paljon trafikkiä. Mä ajattelin, että siellä olisi enempi kuin on. Näyttää aika hiljaiselta. Tännehän sitä piti tulla tuossa kävelylenkkien jälkeen ja kyllähän sitä tämmöstä saa tuossa pääsiäisenä syödä. Et ei siinä paljon vahinkoa tule, jos pääsiäisenä kerran käy tämmöisessä. Niin. Joo, meinasin mennä Tim Hortoniin, mutta siellä oli niin kauhea lainappi, että päädyin sitten tänne. Meinasin hakea kahvit sieltä. Voiko olla totta, että toi avaruussetä on kerännyt noin kliinannut nuo romunsa pois tuolta, missä sillä oli se kamala kasa. Et nyt se on siistinyt sen. Ja tosta näkyy olevan se avaruusaluksen ikkunakin on hävinnyt. Se on senkin korjannut tosta pois. Et joo, nyt on vähän siistimmän näköistä. Siinä on se vaan niin hyvää tää chikeni tuolta, että ei voi mitään. Tämmönen samanlainen paksi kuin mä aina otan. Oishan siellä vaikka mitä, mutta täällä on nää kolme normaalia palaa tätä chickenia ja siinä on kouslaa, no salaatit tietysti saa valita mitä haluaa ja pienet fries ja eihän se nyt mikään iso ole, mutta on just semmonen hyvä, että mitä muuta siellä on. Ja on paperi ja missäs käsipyyhkeet on, ai niin mä en ottanut niitä. Siellä on kaiken näköistä. Haarukka, no en mä sitä tarvi, mä syön sormia. En mä tiedä miksi mä näitä ketsuppejakin otin sieltä, mut no ei se mitään, säästetään. Tällä sitten tämmösellä perjätään tää päivä, että
kyllä on herkullista kanaa. Ehkä joku ei tykkää, mutta se on sitten makuasia. Kyllä mulle ainakin maistuu. Ei voi muuta sanoa, että parasta on kyllä. Siellä on muuten, mitä siellä oli, 15-16 astetta äsken, kun tuli ja katoin. Just sopiva semmoneet. Ei paljon tarvitsisi olla yli 20 mennä.